Yksi semmoinen, mistä mun mielestä pitää puhua vielä, on se, että onko nämä vaikeat tunteet ympäristöongelmien edessä ahdistus, huoli, suru, viha, turhautuminen, pettymys, mitä niitä nyt on, niin onko nämä hyvä vai paha asia? Tai millä tavalla, ehkä ne on kumpaakin, millä tavalla ne on hyvä ja paha asia? Tässä viime yliopistolehdessä olleessa jutussa, siihen on linkki tuolla tapahtuman Facebook-sivuilla ja lehtejä on tuossa Portaaniassa ainakin, ellei täälläkin, tuolla pöydällä on näköjään jaossa, niin Panu Pihkala, jonka ympäristöahdistusta käsittelevä kirja on tuossa, niin ympäristötutkija, hän pohti siinä haastattelussa, tai niin kuin sanoi, että mielellä on omat vuoden aikansa. Että niin kauan on ihan ok, kun se toivo ja epätoivo vaihtelee säännöllisesti. Et sitten nämä vaikeat tunteet menee patologisiksi, silloin se on huono asia tietenkin, kun tulee, siis ympäristöahdistus voi olla kliinistä ja se saattaa olla iso yksilön ongelma tietysti, mutta ylipäätään silloin, kun sinne toivon puolelle ei enää sieltä epätoivosta nousta, niin toivottomuus ja tämmöiset niin kuin lamaannuttavat tunteet on ehkä semmoiset, mistä niin kuin, mitkä on negatiivisia, jotka ajaa ihmisiä. Sitten niin kuin, ehkä tämä, jos tuosta yksi kuluttamisesta puhuttiin, tämä miten niin kuin teidän esimerkkinne oli, että kuinka hyvät valinnat voi levitä ympäristöön, ihmiset voi liittyä toisiinsa, tehdä hyviä valintoja tai ympäristön puolesta valintoja yhdessä ja taistella niiden puolesta, niin sitten toisaalta niin kuin sit se lamaantuminen niin varmaan estää senkin. Niin, onks ehkä semmoinen, mitä mä teiltä niin kuin tutkijoina haluaisin kysyä, että miten te esimerkiksi näette niin kuin omilla aloillanne sen, että kuinka paljon niin kuin tämmöiset huolet ja vaikeat tunteet ajaa teidän aloilla tutkijoita, esimerkiksi nuoria tutkijoita. Oletteko te itse ajautuneet tutkimaan näitä asioita sen takia, että te olette olleet huolestuneita maailman tilasta tai jostakin trendeistä tai kehityskuluista? Onko niin kuin, onko teillä niin kuin itsellä, onko tämmöiset huolen tai kiukun tunteet olleet niin kuin siinä tavalla, sillä tavalla niin kuin motivoivaa? No jos mä oon ihan rehellinen, niin saa olla. Niin, mä oon ajautunut tutkimaan näitä asioita siksi, koska mä oon utelias ja mua kiinnostaa luonnon toiminta. Se on siis aivan todella kiehtovaa. Ja vielä sitten, kun menee ajassa taaksepäin ja joutuu vähän niin kuin tekemään semmoista salapoliisityötä, koska siitä meillä ei ole niin kuin semmoista mittaussarjaa, mitä tapahtuu esimerkiksi ilmastolle tai miten lajit reagoi tai tämmöinen niin kuin geologisessa historiassa, niin se on siis aivan mielettömän mielenkiintoista. Kerro vielä lyhyesti, mitä tutkit, koska se ei tainnut tulla niin kuin ihan. Mitä tutkimusta niin, teet tällä hetkellä? Mä tutkin siis erityisesti arktisella alueella ekosysteemien eri lajien tai niin kuin ekosysteemien komponentteja, niin kuin vaikka hiilenkierron reaktioita menneisiin ilmastonmuutoksiin. Ja tämmöisessä geologisesti aika lähiajassa, niin kuin viimeiset 10 000 vuotta, maks 30 000 vuotta. Että se on niin kuin semmoinen pieni riipasu tästä geologisesta historiasta, mutta sillä mittakaavalla meillä on semmoista aineistoa, että me pystytään aika geologisesti korkeaan resoluutioista, me pystytään ehkä vastaamaan näihin nopeuskysymyksiin verrattuna, kuin jos me mennään miljardeja vuosia ajasta taaksepäin. Mutta kyllähän tietenkin sitten, että tavallaan niin kuin se, kun vertaa tätä ihmisen aiheuttamaa muutosta niihin menneisiin muutoksiin, niin kyllähän se on niin kuin, silleen, niin kuin, miten se sanoisi, ei se mua ahdista, mutta se on niin kuin jollain tavalla silleen todella silmiä avaavaa joskus, kun itse katsoo lukuja tai vertailee nopeuksia tai jotain, niin onhan se aika sellaista, että itsekin välillä aina putoaa tuolilta. Mutta ei se ehkä syy ole siihen, miksi mä teen sitä, mitä mä teen. Tuleeko teille meteorologia- ja ilmakehätieteiden pariin opiskelijat? Onko teidän, niin kuin, tuleeko sinne opiskelijoita paljon sen takia, että ilmastonmuutos huolestuttaa ja halutaan tutkia sitä asiaa?
Mä en suoraan sanottuna tiedä, että jos mä nyt vastaan jotain, niin se on vähän tämmöisiä arvailuja. Mä luulen, että varmaan suurin osa tulee kuitenkin vähän samalla perusteella kuin mitä sä sanoit, että kiinnostaa luonnon toiminta. Ja esimerkiksi mulla itsellä se on ihan sama, no mitä mä tutkin, erityisesti hiilen ja vedenkiertoa eri ekosysteemiä ilmakehän välillä, kasvien toimintaa. Ja kyllä mä itse ajattelen edelleen, että se on se, niin kuin se kiinnostava asia. Ihan vaan itse se lisäymmärryksen saaminen ja en ajattele, että teen niin kuin asioita sen takia, että niillä olisi jotain niin kuin yhteiskunnallista merkitystä. Mutta tätä ei pidä tulkita niin, että mä ajattelisin sillä lailla, että ei saa olla tai en mitenkään vastusta sitä, että myös sitä sitten tutkimusta käytetään hyödyksi, niitä tuloksia, päätöksenteossa ja muuta, se on hyvä, mutta se ei ole niin kuin se, joka ajaa sitä, motivoi sitä tekemistä. Ja kyllä mä luulen varmaan, että meidän alalla niin monella se on näin. Mutta sitten mä tiedän kyllä esimerkiksi, että tavallaan saattaa tulla myös sitten ihmiset, niin kuin, jos mennään jo siitä opiskelusta vähän eteenpäin, ne, jotka jää tutkijoiksi, niin jos sulla on maisterin tai tohtorin paperit, esimerkiksi fysiikasta, meteorologiasta niin edespäin, niin nämä ihmiset kyllä työllistyy aika moneen paikkaan ja siellä on paljon semmoisia, jotka ei jää tutkijaksi, siirtyy yritysmaailmaan, erilaisiin tehtäviin, niin tiedän kyllä, että on sitten myös tämmöisiä, jotka nimenomaan haluaa jäädä ehkä tutkimusmaailmaan sen takia, koska ajattelee, että se on niin kuin merkittävää, arvokasta työtä se tutkimuksen tekeminen, vaikka sitä välitöntä tulosta ei näe, eikä sillä ole välitöntä esimerkiksi sitä yhteiskunnallista käyttöä, mutta se on tavallaan tärkeää ja ikään kuin vastapainona sille, että ei ikään kuin halua esimerkiksi mennä jonnekin yritysmaailman töihin ihan vaan sen takia, että pönkittämään ikään kuin tätä talouselämää ja sitä, missä minkä ympärillä kaikki asiat pyörii. Vaikka jos sinänsä niin kuin ehkä semmoista niin kuin ajatusta, että haluaa tutkia ympäristöä, jotta haluaisi parantaa maailmaa, mutta näkee vain tutkimuksen tekemisen niin kuin tärkeänä. Hmm. Et siellä on varmaan joka lähtöön meidän alalla kuitenkin niitä. Mutta. Kyllä. Teillä varmaan on selkeämmin. Meillä on. Ympäristökasvatuksen tutkimusverkostoissa, käytännön toimijoiden keskuudessa, molempia tunnen, rohkenen väittää satoja. Ja mä luulen, että aika monella on samantapainen tarina kuin mulla itsellä. Että mä oon tavallaan silloin nuorena ympäristönsuojeluopiskelijana, toki siinäkin on tehnyt sitten jo sen valinnan hyvin vahvasti sinne ympäristön suuntaan, niin lähtenyt hakemaan sellaista, että mikä olisi sellainen ultimaattum ratkaisu kaikille maailman ongelmille. Ja päätynyt siihen, että se on kasvatus, että kun kasvatetaan sellaisia sukupolvia, jotka on ympäristövastuullisia, niin sitten niitä ongelmia ei enää ole. Se ei osoittautunut ihan niin helpoksi näin 20 vuoden kokemuksella. Mutta tavallaan sen tyyppinen niin kuin maailman pelastaminen on aika monella ympäristökasvatuksen parissa toimivalla kyllä sellainen niin kuin tavoite ja halu. Ja siinä ehkä sanoisin, että ehkä me ollaan sitten niitä ihmisiä, jotka saa myös voimaa siitä ahdistuksesta, että sen ahdistuksen on pystynyt jollakin tavalla kääntämään niin kuin ammatiksi ja toiminnaksi. Ja sitten sitä voi välillä potea yhdessä sitä ahdistusta, mutta sitten sitä voi myös niin kuin kääntää siihen, että pystyy tekemään ja toimimaan. Ja siinä mielessä itse esimerkiksi olen välillä sanonut myös ihan niin kuin opettajille koulussa, jotka ei ole erikoistuneet näihin asioihin, että liikaa ei pidä niin kuin myöskään lapsia varjella siltä niin kuin huolelta, koska myös lapsen kohdalla niin se huoli tulee kuitenkin, he tietää kuitenkin, että on parempi puhua asioista asioina, ei pelotella tietenkään, mutta että sen voi myös nuori ihminen kääntää semmoiseksi positiiviseksi toiminnaksi ja voimavaraksi.
Niin, kyllä minua ajoi historian tutkimusten pariin ihan tämä kummallinen otus ihminen ja sen suhde niin kuin ympäröivään yhteiskuntaan, ja mä luulen, että näin se on uusillakin historian tutkija opiskelijasukupolvilla. Onko täällä muuten historian opiskelijoita yhtään paikalla? Eipä tietenkään. Ympäristöhistorian laariinhan mennään helposti aina, kun ruvetaan ympäristöasioita käsittelemään. Ja historia on yhteiskuntatiede. Ja ehkä jos tästä nyt jotain haluaisi sanoa, kun, että jos se voisikin mennä niin, että ihmiset syyllistyisivät ja ajautuisivat laajoina massoina yhteiskuntatieteen opiskelijoiksi ja erityisesti historian opiskelijoiksi, niin minähän sanon, että tervetuloa, se olisi tosi hienoa, koska sieltä meidän pitäisi ammentaa se ymmärrys, että miten me ollaan tähän tilanteeseen tullut ja miten me asioita ratkaistaan. Eli jos tällainen kiinnostaa, niin ei muuta kuin massaliikettä vaan siihenkin suuntaan. Niin, eli aika... Että teidän alalta tarvittaisiin jonkinlaisia semmoisia niin kuin oppeja, että miten saadaan massaliikettä myös muualle. Ehkä. Onko yleisössä herännyt tässä vaiheessa kysymyksiä meidän tutkijoille? Nyt me ollaan puhuttu keskenämme ehkä kauemmin kuin mä alkuun ajattelinkaan, mutta jos haluaisi jostakin näistä puhutuista aiheista kysyä jotain tai kommentoida jotain, niin nyt esimerkiksi voisi olla hyvä paikka tehdä niin. Tuolla takana on. Hei. Mä olisin tarttunut Teron esittämään asiaan kollektiivisesta muutoksesta, oliko se joku tämmöinen, tai semmoinen, että miten saataisiin semmoinen iso massaliike. Mä ajattelin, että täällä varmaan on jo yksilöahdistusta ja mietitty, että mitä itse voisi tehdä, mutta mikä olisi se, joka voisi sysätä liikkeelle semmoisen ison yhteiskunnallisen muutoksen, niin kuin systeemisen muutoksen, että me saataisiin niin kuin muutettua ehkä jopa niin kuin talouselämän perusteet semmoiseksi, että se ottaisi niin kuin ympäristöasiat huomioon. Tämä ei ole varmaan mikään helppo vastaus jälleen kerran, mutta mä mietin, että voisiko tuolta ympäristökasvatuksesta löytyy myös jotain. Pitäisikö itse asiassa se ympäristökasvatus jotenkin kohdentaa vaikka poliitikkoihin tai päättäjiin talouselämään, jolloin, koska me aika loppuu, jos me odotetaan niitä peruskoululaisia tekemään ne päätökset. Ja ehkä tämä luonnontiedettä myös sinne niin kuin ei unohdeta. Niin, haluat? Niin, tulee vaan mieleen semmoinen kolme sanaa, että opiskele, opiskele, opiskele. Että siihen kollektiiviseen toimintaan, jos mä taas yritän jotenkin freimata, että historian näkökulmasta on kuitenkin aina liittynyt se, että itse asiassa ne ihmiset, jotka on, jos puhutaan vaikka työväen historiasta, niin sehän on ihan klassinen esimerkki siitä, että kyllä ne ihmiset on ollut myös ahdistuneita, mutta jos tämä Pihkalan niin kuin mielenvuoden ajat tuodaan siihen rinnalle, niin eihän se ole koko kuva, että ollaan koko ajan jotenkin ahdistuneita, vaan on siellä iloa ja kaikkea mahdollista, mikä nyt elämässä on tärkeää. Mutta kyllä se ahdistus on varmasti vahva kokemus siinä, että lähdetään muuttamaan kollektiivisesti asioita. Ja siinä tapahtuu oppimista, opiskelua, mikä yhteiskunnassa on pielessä, miksi asiat ovat sillä tavalla, että ne menevät tähän suuntaan, vaikka tuntuu siltä, että yksilöinä me niin kuin nähdään, että tämä suunta on väärä. Ja tavallaan tämän opiskelun pohjalta pystyy sit linjaamaan jotain suuntaviittoja kollektiiviselle toiminnalle, jonka varaan voi niinku liike rakentua. Jotenkin tälleen mä lähtisin niinku pedagogisesti tätä kysymystä niinku, lähestymään. Eihän se mikään kuningasvastaus ole, mutta että tota, opiskelusta, oppimisesta useimmiten on historiassakin ollut kysymys. Ja sitähän tässä tavallaan niinku tehdään tietenkin myös tällä hetkellä. Näissä ennakkovastauksissa tosiaan, niin kuin mainittiin, niin monella oli se ajatus, että tieto lisää tuskaa. Mulle niin kuin itselleni se toimii päinvastoin, niin sitten niin kuin, mä en tiedä oikein, että miten siihen pitäisi suhtautua, mutta niin kuin, mä monesti mietin
nyt mä kysyn teiltä, että kun mä mietin kirjoittaessani joko yhteiskuntatieteiden tai luonnontieteiden näkökulmasta ilmastonmuutoksesta, biodiversiteettikadosta, niin kun pitää kiinni faktoista ja sitten kertoo myös sen jonkun tarinan, tekee sitten kiinnostavaa siitä asiasta, niin onko se niinku lisäpelottelu, mitä mieltä te olette siitä, että kannattaisiko sitä tehdä? Onko niinku, pitäisikö sitä ahdistusta koittaa lisätä vielä enemmän? Onko se niinku, onko ahdistus siinä mielessä niinku tarpeen? Jos mä saan kytkeä tämän ja kytkeä vielä tuohon edelliseen kysymykseen ja siihen niiden poliitikkojen kasvattamiseen. WWF Skotlanti teki, siitä on aika monta vuotta, ehkä 8 vuotta tai jotain. Heillä oli tällainen hanke, enkä tiedä miten sillekin hyvälle hankkeelle sitten kävi, mutta ainakaan se ei enää ole siellä. Mutta he teki tällaisen Skotlannissa, joka nyt on noin suurin piirtein Suomen kokoinen maa, joskaan ei itsenäinen, että he teki tällaisen vähän niin kuin kasvatushankkeen tai ehkä terapiakin hankkeen, johon he valitsi osallistujiksi sellaisia uransa niin kuin nousuvaiheessa olevia suhteellisen nuoria, mutta ei aivan nuoria henkilöitä eri aloilta. Siellä oli semmoisia niin kuin yrityspuolen ihmisiä, oli koulun rehtoria ja oli nuoria poliitikkoja ja erityyppisiä henkilöitä, jotka sitoutui sitten tämmöiseen niin kuin koulutukseen, jossa oli hyvin monta tapaamista ja siinä oli paljon semmoisia niin kuin keskusteluja ryhmissä, oleskelua yksin luonnossa ja niin kuin paljon asioiden reflektoimista. Siinä oli tiukkaa asiatietoa ja sitten siinä oli tämmöistä tavallaan henkilökohtaista pohdintaa. Ja se vaikutukset oli hirveän mielenkiintoisia, koska ne oli henkilökohtaisella tasolla näille ihmisille todella radikaaleja. Siellä tapahtui sen prosessin aikana useita avioeroja. Ihmiset vaihtoi alaa. Että tavallaan, että se oli joku vuoden vai puolentoista vuoden prosessi, jossa heillä oli näitä tapaamisia. Ja sitten ihan se, että siinä oli paljon just tätä, että he olivat niin yksin luonnossa ja joutui niin kuin miettimään asioita, niin se vaikutti niin kuin tosi dramaattisesti niihin ihmisiin. Mä en tiedä, missä määrin se on nyt sit vaikuttanut tällä 8 vuoden aikasyklillä Skotlannin yhteiskuntaan, ei välttämättä hirveän paljon, mutta että me varmaan tarvittaisiin sitä, että niin kuin aikuisia voimakkaammin kasvatettaisiin, eikä niin, että se kasvatus kohdistuu ensisijaisesti lapsiin. Tarvittaisiin just sitä oppimista. Voisiko ottaa mallia maanpuolustuskursseista? Siellähän olisi niin kuin valmis järjestelmä, niin kuin mitä voisi hyödyntää ehkä niin kuin tässä. Jos nopeasti saa tuohon kommentoida, kun minusta on tosi kiinnostavaa, en ole tätä niin kuin kovinkaan loppuun asti miettinyt, mutta että musta se niin kuin mä omassa poliittisessa ajattelussa tai teoriassa tai tutkimuksessa lähden kuitenkin aina siitä, että se yhteiskunnallinen muutos tapahtuu useimmiten sillä tavalla, että kollektiivisesti ihmiset lähtee muuttamaan epäkohtia yhteiskunnassa, mutta kyllä tämä aika on myös sellainen, että kun puhutaan tästä niin kuin poliitikkojen kasvattamisesta, niin kyllä se vaatii, jos meillä on tämmöinen epäjatkuvuuskohta ja me ei voida enää ajatella asioita samalla tai nojata niihin perusprinsiippeihin ja on todennäköistä, että ilmastonmuutos tuo tullessaan niin kuin myöskin kärjistyviä yhteiskunnallisia tilanteita ja niin edelleen, josta esimerkiksi vuoden 2015 maahanmuuttotilanne on niin kuin tietynlainen esimerkki, ja sen hoitaminen on klassinen esimerkki mun mielestä siitä, että se oli tosi huonosti johtajilta hoidettu. Että se oli semmoista niin kuin epämääräistä muminaa siitä, että tavallaan niin kuin ollaan tolkkuja ja majoitetaan meille, pääministerikin sanoi, niin kuin turvapaikanhakijoita ja vastuun kantaminen ja sellainen johtaminen, jossa sanotaan, että muukalaisvihamielisyys ei käy, vastakkainasetteluun ei lähetä ja niin edelleen, niin senhän uupui kokonaan siitä tilanteen hoitamisesta, mikä tarkoitti sitä, että sehän eskaloitu sitten pahasti ja siitä maaperästä myös tietyt poliittiset voimat pystyivät sitten niittämään niin kuin omaa kannatustaan. Ja nyt me mennään niin kuin geologian parissa tiedetään hyvin, että me eletään antroposeenissa, joka on niin kuin hyvin epävarman tulevaisuuden aika ja ei mitenkään suopea niin kuin yhteiskunnallinen maaperä. Niin tämmöisessä tilanteessa me tarvitaan sellaista johtajuutta myös. Esimerkkejä, jos tällaista johtajuutta ei ole, niin meidän pitää varmaan vaihtaa ne johtajat, jotka tällä hetkellä esimerkiksi on, tai kasvattaa johtajia sillä tavalla, niin kuin sä sanoit. Ja suoraselkäiseksi. Suoraselkäiseksi. Sä otit tämän maahanmuuton, miten se hoidettiin, niin siitä puuttu kaikki suoraselkäisyys. Se oli kyllä niin, joo, en sano enempää. Se liittyy ilmastonmuutokseen myös.
Sulla oli käsi ylhäällä, Maija, vielä aikaisemmin. Joo, mä vaan mietin sitä, että mulla on tämä ihan sama kuin sulla. Ja Timokin taisi sanoa, että ei sitä oikeastaan ahdista. Että tavallaan niin kuin tieto enemmänkin ei todellakaan lisää tuskaa. Ja mä aina jotenkin ajattelin, että tästä ehkä saattaa olla jotain tutkimustakin, että miten paljon ne ihmiset oikeasti tietää, jotka sanoo, että tieto lisää tuskaa. Että jos se niiden tieto on esimerkiksi se, että ne näkee jonkun niin kuin medialööpin, jos on joku juttu, tavallaan niin kuin, että jos sä oikeasti selvität niiden ilmiöiden taustoja ja muuta, niin olisiko siinä, näkyisikö siinä sitten jotain eroa? Että ne ihmiset, joilla niin kuin tieto helpottaa tilannetta, niin olisiko ne niiden tavallaan se tiedon laatu erilaista kuin niiden, jotka sanoo, että tieto lisää tuskaa? Mulla on myös vaikea niin kuin sanoa tähän kauheasti sillä, että auttaisin muita, koska mulla nimenomaan tieto ei lisää tuskaa, se on päinvastoin. Mutta mä saatan sitten, mulla on semmoinen, että semmoisesta niin kuin vaikeista asioista, jotka nyt vaikka liittyy ilmastonmuutokseen ja tulevaisuuteen, niin jos ne on tavallaan ahdistavien olosia, niin mä käännän sen tämmöiseksi ylevyyden tunteeksi. Että siinä on niin kuin jotain myös mahtavaa. Että siis jos niin kuin tavallaan ajatellaan, että joku nyt sitten arktinen alue lämpenee hyvin voimakkaasti, siitä tulee kaikenlaisia seuraamuksia, niin tavallaan luonnontieteilijä, niin mulla on niin kuin semmoinen olo, että vau, vaikka se on niin kuin ikään kuin ikävä asia, mutta se on niin kuin mahtavaa. Mä koen oman pienuuteni. Ja silloin, kun on jonkun ylevän äärellä, niin sä koet itse pieneksi, se on niin kuin tavallaan hieno kokemus. Ja ikään kuin sillä tavalla, että niin kuin vaikka Donald Trump tai Vladimir Putin sanoisi ja tekisi mitä, niin jumalauta, ne ei voi tälle asialle mitään, koska se on, luonto toimii sen tietyissä puitteissa ja se on, niin kuin, se on ylevää. Se on niin kuin hienoa kokea itsensä pieneksi ja nähdä jotain suurta tapahtuvan. Tämä on ehkä vähän tämmöinen niin kuin luonnontieteilijän, sä tunnistat mitä joo, mä puhun näin. Ja nimenomaan. Niin. Ei se ole ahdistavaa, se on ylevää jopa, kun tässä on, ollaan isojen ongelmien ääressä, koska isot asiat on aina niin kuin hienoja. Mä oon vuosien varrella kysynyt tutkijoilta, joita haastattelen aina silloin tällöin, että no, tämä aihepiiri, mistä me nyt puhutaan, on aika synkkä, että miten sä niin kuin ajattelet tästä, niin aika moni sanoi jotakin tämän kaltaista, että joo, onhan se, mutta on tämä myös aika ainutlaatuinen aika tutkia tätä asiaa. Että niin kuin tavallaan motivaatiohan voi löytyä nimenomaan jostainkin tuollaisesta kokemuksesta. Yleisöltä voitaisiin ottaa vielä kysymys, jos on joku uusi. Täällä olisi. Mä en tiedä, onko tämä kysymys. Mä haluaisin vaan kommentoida, kun ketään teistä ei ahdistanut. Mutta mä ahdistan ihan sairaasti se, että meressä on joku 18 kertaa Suomen kokoinen muovilautta. Ja mä en saa mistään muoviin käärimätöntä kurkkuu, ellei mä lähden jonnekin Punavuoren johonkin siis hipsterin myymälään etsimään semmoista lahistunutta luomukurkkua. Et mikromuovi ahdistaa, muovi ahdistaa, kaikki ahdistaa, niin onko teillä henkilökohtaista elämänhallintavinkkiä tämmöiseen esimerkiksi muovin vähentämiseen elämässä? Tämä tuli muuten ennakkovastauksissa usein myös muovi, että tämä on hyvä, että tämä tuli esiin tässä keskustelumme loppupuolella. Niin kuin mä sanoin, niin siis tavallaan nämä isot ilmiöt, niin nehän on tosi mielenkiintoisia, mutta sitten kyllä niin kuin tässä päivittäisessä elämässä just siellä Prisman kassalla, kun katsoo sitä muovin määrää, tai kun on itse yrittänyt vähentää muovia, joskus tehnyt semmoisen nyt just kuukausi ilman muovia, tai siis ei sitä pystynyt elämään ihan ilman muovia, mutta niin hyvin kuin pystyi, niin se oli ihan uskomatonta. Mä otin kuvia niin kuin meidän lähikaupan vihannestiskiltä, että tavallaan, mutta niin. Se lähtee jostain yhteiskunnallisesta muutoksesta, että eihän ne ennen ollut muovissa ja kyllä me niitä syötiin. Ja just tämä, jos haluat ostaa luomua, niin ne ainakin on sitten siellä muovissa. Et ne, ne päätökset, mitkä on ajanut niitä valintoja, että meidän kannattaa pakata kaikki muoviin, niin on ehkä sitten just jostain tämmöisestä historiallisesta yhteiskuntajärjestelmästä, että ei siinä välitetä niin kuin mikromuoviasioista. Niin, öljy.
Niin. Öljy on tietenkin se, että se virtaa niin kuin tämän yhteiskunnan suonissa, mutta että toisaalta en mä tiedä. Kyllä toisaalta myös on esimerkkejä siitä, että ton tyyppisiä ratkaisuja pystytään hoitamaan niin kuin nopeastikin, että otsonikadon tyyppinen niin kuin juttu ja niin edelleen, mutta toki niin kuin sitten taas tästä päästään siihen, onko tämä mun härveli taas tippumassa? Päästään taas siihen kysymykseen, että se otsonikadon niin kuin hoitaminenhan on niin kuin pikkujuttu verrattuna siihen, että se ilmastonmuutos, joka meillä nyt on käsillä, niin johtuu kuitenkin pääasiassa juurikin esimerkiksi tästä fossiilista polttoaineista, jotka niin kuin puskee meidän yhteiskuntaa niin kuin päivittäin eteenpäin. Ja sen parissa me joudutaan niin kuin askartella ja työskentelee. Ja siitä resurssista myös tämä muovi on tullut, että kyllä me niin kuin kyllästetty ja sillä meidän arkinen todellisuus toki on hankalaa. Mutta ehkä niin kuin, niin. Joo, Timo. Mä en halua keskeyttää, jos olit. Ei, kun minä koin vain, että annoin täydellisen epätyydyttävän vastaan. Joo. No, mä en nyt halua sitä muoviin ottaa mitään kantaa, mutta koska tämän tilaisuuden otsikossa on sana terapia, ja siellä oli se hyvin ahdistunut henkilö, ja täällä on puhuttu kollektiivisuudesta, mutta jokainen ihminen on laulun arvoinen, niin mä haluan nyt yrittää terapoida sua, niin se voi olla vaikeaa, koska mä olen ihminen, joka ei ahdistu uuden tiedon tulemisesta, ja sä selvästikin olet semmoinen, joka niin kuin tieto lisää tuskaa, koska nyt tämä muoviasia on tullut esiin. Mutta ajattelepa, jos sitä tilannetta, että sitä olisi vieläkään tiedostettu, ja koko ajan vaan sitä muovia on yhä enemmän joka puolella, niin nyt se on ainakin huomattu, ja meillä on toivoa sen suhteen, että vaikka se on hyvin haastava asia, niin ehkä tämän muoviongelman tiedostamisen seurauksena, niin sille oikeasti nyt ruvetaan jotain tekemään. Niin tämähän ei se olisi paljon ahdistavampaa, jos ei se olisi tullut edes esiin. Niin sitten se olisi tullut vielä katastrofaalisempana esiin ehkä joskus myöhemmin. Et mä en nyt tiedä, auttako tämä yhtään sua, ja ehkä mulla ei ole enää mitään loistavaa tulevaisuutta psykoterapeuttina. Mutta ainakin yritin. Haluaisin antaa tämmöisen pragmaattisen keski-ikäisen perheenäidin neuvon siihen muovikurkku helvettiin. Mä omassa elämässäni, jos niin kuin tulee joku semmoinen, että nyt tämä pitäisi niin kuin fiksata mun elämässäni, niin mä yleensä yritän ottaa niin kuin yhden asian, jota mä niin kuin opettelen. Ja sitten mä suljen ne muut sillä, että mun ei tarvitse kaikkea koko ajan miettiä. Että aikanaan esimerkiksi silloin, kun mä olin nuori aikuinen ja muutin pois vanhempieni luota, niin mä rupesin kasvissyöjäksi sinä päivänä, kun mä muutin heidän luotaan pois. Niin sit mä ajattelin, että mun ei tarvitse nyt seuraavaan vuoteen oikeasti niin kuin murehtia niin kuin muista asioista, kun mä opettelen nyt tätä kasvissyöntiä. Mä harjoittelen tekemään kasvisruokaa, miettimään sitä, että miten se tehdään. Ja samaten, niin kuin, että ehkä sen muovikurkunkin kohdalla voisit ajatella sillä tavalla, että jos mä panostan johonkin toiseen asiaan, mä voin nyt sitten jättää tämän kurkun päällä olevan muovin vähän vähemmälle huomiolle. Varsinkin kun ottaa huomioon, että se muovilautta siellä meressä, sehän ei todellakaan ole siis sun roskiksesta peräisin. Että nehän on nämä isot määrät muoviroskaa, nehän on peräisin muutamasta aasialaisesta joesta ymmärtääkseni suurin osa siitä, että tavallaan niin kuin se ongelma siellä ei ihan oikeasti ratkea sillä, että me kokonaan lopetetaan muovin käyttöä. Niin kauan kuin meillä ei ole siihen sitä realistista vaihtoehtoa ostaa elintarvikkeita ilman muovia, niin sitten ostetaan muovin kanssa, kierrätetään se muovi tai näin, ja sitten eletään sen kanssa. Niin, tässä tuli jotenkin musta hyvin jotenkin esille tämä, mistä puhuin aikaisemminkin, tämä tiedon laatu ikään kuin. Niin kuin että jos se kauhistuttaa, että nyt on tämä mikromuoviasia, se on uutisissa ja nyt sitä on se iso lautta siellä. Ja sitten mitä se, jos lähtisikin selvittää, että mistä se muovi tulee sinne. Niin kuin, että selvittää tätä ilmiöä ja sitten voinko mä tehdä sille ilmiölle omassa elämässäni niin kuin jotain. Et jotenkin niin kuin mikä tahansa tämmöinen iso ilmiö, niin ei tavallaan, jos se itseä rupeaa ahdistaa tai mietityttää, niin ei ole niin kuin sen jonkun medialööpin tai sosiaalisen median niin kuin kannettavana, on ottaa niin kuin itse sen vastuun, että mä selvitän tämän ja mä niin kuin
otan sen vastuun, että mä selvitän ne lähteet, mistä se mun tieto tulee ja niin kuin sen ilmiön. Ja se ehkä on se, mä niin kuin itse uskon sen, että siinä saattaa olla jotain tämmöisiä ihmistyyppejä, että meillä on tämä luonnontieteilijätyyppi, mutta mä silti uskon, että se on ehkä se, että me luonnontieteilijätyypit ollaan kiinnostuneet ilmiöistä ja me selvitetään ne aika tai niin kuin jossain määrin syvällisesti. Ja sen takia se tieto niin kuin lisää meidän tämmöistä niin kuin motivaatiota tai inspiraatiota, eikä niin kuin aiheuta tuskaa. Mä luulen, että meidän... Hei, otetaan sieltä vielä toi kysymys. Meillä on vielä hetki aikaa. Moi. Joo, moi. Mä ajattelin jatkaa tähän. Tämä on kysymys tutkijoille, että kun olette sanoneet, että ei kauheasti ahdista ja että se muovi ei ole niin kuin se kaikista ahdistavin juttu tai ehkä sillekin voidaan tehdä jotain, niin tämä on kysymys, että mikä teitä ahdistaa eniten tällä hetkellä, jos täytyisi vastata niin kuin tämmöisistä ympäristöasioista? Hyvä, pikakierros. Mua ahdistaa ehdottomasti se, että... Tämä on taas mun tapaa selittää tätä asiaa, mutta että meiltä puuttuu itse asiassa semmoiset kokoavat poliittiset käsitteet, joilla me voidaan niin kuin lähestyä tätä ilmastonmuutoksen kaltaista ongelmaa sillä tavalla, että me pystyttäisiin toteuttamaan syvällisiä muutoksia yhteiskunnassa. Ja mä puhun tästä nimenomaan siinä mielessä, että mua ahdistaa se yhteiskunnallinen keskustelu ja se, että se on tavallaan osa optimointia, eikä tavallaan sellaista, joka kokoaisi jotenkin sen... muutoksen ymmärtämisen taakse riittävästi ajattelukapasiteettia. Meidän biostutkimusyksikössä me ollaan puhuttu aika paljon sellaista käsitteestä kuin ekologinen jälleenrakennus, jolla on suora viitepiste niin kuin toisen maailmansodan jälkeiseen suomalaisen yhteiskunnan uudistamiseen. Ja mä itse ajattelen, että sen kokoisesta urakasta meillä vaan valitettavasti niin kuin on kysymys, jossa me ei pelkästään uudistella tavallaan talouselämää, teollisuutta, paitsi meidän pitäisi pystyä kulettamaan sen rinnalla niin kuin, myöskin kulttuurisia voimakkaita muutoksia ja samaan aikaan pystyy pitämään niin kuin, meidän sosiaalinen turvaverkko just siinä mielessä kunnossa, että me pystytään tekemään kestäviä valintoja tai päätöksiä. Tämä minua ahdistaa, tämä tavallaan tämmöisen kokonaisvaltaisen otteen, poliittisen ajattelun otteen puutos. Se on just näin. Mun mielestä se on tullut aika hyvin esille tässä, mikä meitä ahdistaa. Se ei ole mikään yksittäinen ympäristöongelma tai niiden muodostava kompleksi, vaan se niin kuin poliittinen haluttomuus reagoida tähän. Mua ahdisti joku muu asia, kun mä tulin tänne, mutta sitten nytten mua on ahdistanut kovasti, että pääsen sanomaan sen yksi asia, mikä mä kuulin sulta. Eli tieto lisää nyt tuskaa. Mutta kun se tieto ei ollut luonnontieteellistä tietoa, niin se nyt mua rupesi ahdistaa se, mitä sä kerrot niistä opettajista. Että opettajat ei halua kertoa koulussa niin kuin faktana ihmisen aiheuttamaa ilmastonmuutosta, koska ne pelkää, että se viesti on politisoitunut. Niin ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Se ei on mahdollista Suomessa nykypäivänä, missä on näin hyvä koulutusjärjestelmä ja opettajat saa niin kuin yliopistotasoisen koulutuksen, niin vielä se, että miten sit muissa maissa. Niin ei ole mahdollista, mutta mä käännän tämän nyt voitoksi niin, että mäkin käyn puhumassa opettajille aika usein ehkä ilmastonmuutoksesta, niin mun täytyy tämä muistaa nyt niin kuin tavallaan valistaa niitä, että älkää te nyt vaan tällä tavalla käyttäytykö. Että mä olin just joulukuussa puhumassa Helsingin seudun matematiikan opettajien pikkujouluissa. Ja jos ne vielä kutsuu mut sinne uudestaan, niin tiedän mitä mä oon sanoa niille. Sun pitää, Timo, mennä yhteiskuntaopin opettajien pikkujouluihin. Vaikka kuokkimaan. Niissä mä en ole vielä ollut, mutta vähän rupesi ahdistaa. Tämä on just se, että tavallaan mä oon ihan varma, että meillä ei ole fysiikan opettajia, jotka puhuisi tollasta. Mä en usko, että meillä on maantiedon opettajia, jotka puhuisi tollasta, mutta meillä on yhteiskuntaopin opettajia, jotka puhuu. Ja se on ihan sama sille oppilaalle, kummalta se kuulee sen asian, että ilmastonmuutos ei olekaan ehkä totta. Mutta mua ahdistaa aika pitkälti sama kuin teitä kahta. Ehkä vähän enemmän, kun mä tavallaan olen tutkinut ja työskentelen sen niin kuin
yksilön ja oppivan henkilön kanssa, niin enemmän semmoisesta niin kuin filosofisesta näkökulmasta kuin nimenomaan yhteiskuntatieteiden näkökulmasta. Mutta se niin kuin meidän niin kuin ihmisen voimattomuus niin kuin ratkaista tämän tyyppisiä ongelmia. Et me osataan ratkaista tosi monenlaisia pulmia, mutta me ei osata niin kuin korjata meidän yhteiskuntaa niin, että se korjaisi itsensä niin kuin itseään riittävästi näiden ongelmien äärellä. Mä ehkä uskon tai voi sanoa, että jollain tasolla jopa tiedän, että kyllä me pystyttäisiin ratkaisemaan aika monia ongelmia, mutta se on niin kuin se tahto ja poliittinen tahto. Mut hei, maailmassa tapahtuu, me ollaan nyt lueteltu tänäänkin aika paljon tämmöisiä niin kuin negatiivisia asioita, jotka on menossa maailmassa tällä hetkellä, mutta siis maailmahan on semmoinen paikka, jossa tapahtuu samaan aikaan huonoja asioita ja hyviä asioita myös niin kuin näiden asioiden suhteen, niin mitkä on nyt loppuun nopea kierros, koska niin kuin mä ajattelen, että yksi tärkeä tapa, millä me voidaan toimia sen lisäksi, että me toimitaan yhdessä eikä yksin, on se, että me tunnistetaan sellaisia asioita, jotka vie maailmaa hyvään suuntaan. Siis sen lisäksi, että ne vois, nyt mä tiputtelen paperin niin kuin mä innostun, tai sen lisäksi, että ne vois parantaa luonnon kestokykyä, niin ne voisi vaikka niin kuin lisätä ihmisten vapautta tai turvallisuutta tai jotain niin kuin muita tämmöisiä hyviä asioita, jotka niin kuin, joiden päässä on parempi maailma. No, tämä oli nyt hirveän suureellista, mutta niin kuin tämä loppukysymys, minkä mä haluaisin teiltä esittää, olisi, että tuleeko teille mieleen jotain aivan lyhyesti, jotain viimeaikaista juttua, minkä ääressä te olette olleet iloisia? No, ilmastonmuutokseen liittyen, niin katsokaa elokuva The Beasts of the Southern Wild. Sille ei ole suomenkielistä nimeä, joka mua ahdistaa, että elokuvia ei käännetä suomen kielelle enää. The Beasts of the Southern Wild, jostakin ehkä 5 vuoden takaa. Ja näyttäkää se, kattokaa se kavereiden kesken, näyttäkää se lapsillenne. Ja erityisesti katsokaa se kuvaputki TV:stä. Tuleeko muille mieleen, Maija? No, mä voisin sanoa tästä taas tässä liikkumisesta ja luonnossa liikkumisesta, niin mä olin viime viikonloppuna järjestämässä sellaista Suomen suurinta kevään suunnistustapahtumaa, Finspring-viesti. Se on siis ihan mahtava siellä, mun veli oli siellä eka kertaa sen pojan kanssa ja sitten se oli ihan, tämähän on ihan supermahtava tapahtuma, että se on niin kuin ihmiset perustuu siis vapaaehtoistyöhön, kaikilla on tosi hauskaa, ihmiset käy metsässä ja kaikki on tosi hyvällä tuulella ja mä olin infossa töissä ja mä en saanut yhtäkään valitusta tapahtuman toiminnasta. Et voidaan ajatella tietenkin, jos niin kuin koko Helsinki menisi metsään, niin kuinka paljon se metsä kuluisi. Tästäkin on tehty tutkimusta. Suunnistus ei kuluta metsiä, edes Jukolan viesti niin paljon, mutta tavallaan niin kuin se semmoinen vaan yhdessäolo, yhteisöllisyys ja luonnossaolo, niin se niin kuin luo hyvää mieltä. Vaikka olin siellä koko viikonlopuna aikaisesta aamusta yömyöhään niin kuin töissä niin sanotusti, niin mulla tuli sitten tosi hyvä mieli. Tuleeko mieleen jotakin? No, Maija, vähän tavallaan, nyt mä en ollut sanomassa suunnistusta, mutta nyt on partioviikko. Mä oon innokas partiolainen, onko täällä ketään muuta, joka on ollut partiossa joskus? Aika monta, mä arvasin. Niin hyvää partioviikkoa. Partio on taas trendikästä. Lapset menee ulos luontoon retkeilemään ja se on kans sitä kollektiivista. Varsin vähän kuluttaa energiaa partioharrastus, mutta siitä saa hyvän mielen ja oppii kaikenlaista hyödyllistä ja hyviä kavereita. Ja vielä näin keski-ikäisenäkin voi saada uusia hyviä kavereita. No, kai munkin sit pitää. Voi itse. Kyllä musta siis ylipäätänsä mua ilahduttaa aina se, kun siis puhuu ihmisten kanssa näistä asioista. Että on etuoikeus tietenkin luennoida, opettaa ja puhua tämän tyyppistä asioista, mutta mä oon itse kokenut sen, että kun ihmisten kanssa pääsee puhumaan turvallisessa ja rauhallisessa ympäristöstä asioista, oli ne sitten minkä ikäisiä tahansa, on ollut onni olla niin kuin yläkoulussa ja lukiossa aikoinaan opettajana. Siinä mielessä tämä sun juttu esimerkiksi on ollut tosi sykähdyttävää, koska mä opetin historiaa ja yhteiskuntaoppia, mutta en mä koskaan puhunut ilmastonmuutoksesta, mutta siitä on kyllä paljon niin kuin aikaa, että varmaan edistystä on tapahtunut. Ja nyt kun mä kuuntelen sun puhuvan tuosta jutusta, niin mulle tulee vaan
Tämä on se ilo, minkä saa niin kuin tällaisista keskusteluista. Et mä tajuan senkin jutunkin ihan eri tavalla, koska mä oon ajatellut, että se yhteiskuntaopin opettamisen ongelma on se, että opettaja ei saa tuoda esiin yhteiskunnan ristiriitoja, vaan se pitää esittää jotenkin stabiilina juttuna. Ja mä oon siitä niin kuin itse ollut jotenkin tosi näreissäni aikanaan. Mutta tämähän kuuluu sinne aivan täysin ytimeen, ja siksi on tosi tärkeää, että näistä puhutaan. Ja nyt mäkin saan jotain, ja mä voin taas puhua tästä sitten eteenpäin. Ja tietenkin siis tämä Mikko-järjestelmä tapahtuma tai tiedekulma-järjestelmä tapahtuma, niin tämähän on positiivinen kokemus. Aivan. Mm. Ja sitten tietysti, hei, sinne muovista ahdistuva henkilö, niin mä luin nopeasti Guardianin jutun tuossa. Britannia aikoo kieltää tietynlaisia kertakäyttömuoveja justiin. Siinä on yksi hyvä juttu. Jotain vanupuikkojen, muovivartisten vanupuikkojen ainakin, niistä oli ainakin puhetta. Mut, kannattaa muuttaa Britannia. Joo. Aiku, siellä on se Brexit. Kiitos tutkijat, kiitos yleisö. Kun poistutte täältä, niin älkää olko ahdistuksenne kanssa yksin. Puhukaa siitä toisillenne. Kun teette asioita, niin koettakaa tehdä toistenne kanssa asioita. Se on varmaan yksi semmoinen, mistä me oltiin täällä samaa mieltä. Lukekaa, keskustelkaa, opiskelkaa, kysykää, ottakaa selvää ja koittakaa päästä kohti onnellisempaa ja vähemmän ahdistunutta ja silti kestävää elämää. Sitähän me kaikki halutaan. Kiitos.